Olette tehnyt hirveän hyvin, kun olette tullut tänne. Olette kiinnostunut Jumalasta. Hmm. Ja se on tärkeää. Kaikki muu väistyköön, mutta Jumalan armo ei. Ja se armo tarkoittaa sitä, että kun sä otat sen vastaan, niin sä saat rauhan sydämeesi. Ja sä perit iankaikkisen elämän siellä sitten, kun kerran me täältä lähdetään. Mutta jos mä vähän kerron itsestäni lyhyesti, olisi niin älyttömän paljon asiaa. Aina kun mä kuuntelin noita sanojakin, niin aina syttyi niin kuin vautsi, tostakin voisi pitää vaikka raamattu tunnin. Ja tosta olisi sitä ja tosta olisi tätä. Ja sillä tavalla tämä on älyttömän hienoa, että esimerkiksi nyt kun me oltiin tuolla katsomassa nyrkkeilyä, joku voi ajatella, että Aholallekin nyrkkeily on ollut elämä ja yltäkylläisyys, mutta ei se niin ollut. Nyt kun istuttiin siellä, niin mä en kokenut siellä yhtään mitään. En mitään ainakaan sellaista rakentavaa. En mä sano, urheilu on hyvä ja siihen syttyy näin, koska se levykin on täällä vielä, kun sitä on niin monta vuotta tehnyt. Mutta siitä huolimatta mä en vaihtaisi tätä iltaa niihin. Siellä on nytkin matsit käymässä, mutta en vaihtaisi tähän hetkeen, vaikka ei istuisi yksi täällä vaan. Sen mä oon todennut monta kertaa elämässäni. Ja tää on kuulkaa niin jännittävää. Ei nyrkkinyt. Mä otin raskaassa sarjassa matsia ja siellä oli isojakin äijä. Ja voisi ajatella, että siinä vähän housut vapisee ja varmaan mun vapisikin, vaikka mulla oli sellaiset lyhkäiset. Mutta monesti, tiettikö, tää Jumalan valtakunnassa, niin tää on paljon monin verran jännittävämpää. Mm. Ja yksi asia, mikä tässä on tärkeä. Messuhallissa muistan, kun kuului hirveä huuto. Ylhäältä odotettiin alhaalla, lyötiin hanskaa seinään. Kattokaa, että kaikki tulisi esille oikein. Et sitten kun tuolla torppaat, niin varmaan tuntuu. Kuulet siellä, kun jossain härkätaistelussa katoo ihmiset huutaa ja tietää, että nyt joku kaadettiin. Sitten sä et tiedä vielä, että onko sen omasta tallista se kaveri tai mistä tallista se on. Mutta joka tapauksessa sieltä tullaan silmän roikkuu ja ihan pyöryksissä lääkäri taluttaa. Se oli aikamoista meininkiä. Siinä joskus vähän tuntui, että onkohan se ihan järkevä. Mutta täällä, vaikka sä menisit mihinkään, niin sä tiedät, että sulla on turva Jumalassa. Mm. Hän on koko aika sun kanssa, hän laskee vaipan sun päälle. On monesti, jos mä teitä kysyisin, niin antaisin tämän mikin puhumaan, niin joku sanoisi, että en mä voi, mä pysty, mä en osaa puhua. Mooseskin aikanaan sanoi niin. Mutta se ei vie paikkaansa, kun Jumalan henki laskeutuu sun päälle. Ja sä otat sen askeleen siihen suuntaan, että sä haluat todistaa sun Herrastasi. Niin kuulkaa, sieltä tulee juttu, että me ei saataisi loppumaan sitä ollenkaan. Että mieluummin joutuu opettelemaan sitä, että osaa sulkea suunsa ajoissa. Ihmiset kyllästyy oikein. Mutta mä uskon, että mun elämässäni kaikki johti siihen mun isättömänä lapsena kasvanut. Ja mä halusin näyttää sitä, että tässä ei mitään lisää tarvita, tässä ei tarvita ketään muuta. Minä hoitelen nämä hommat ja nyt mä valikoin semmoiset lajit sit varmasti, että tuntuu ja pärjää ja sitten niinku tämmöisestä miesten joukossa mua kunnioitetaan. No, sitä sitten tehtiin kaikki, sitä judoa tosiaan reenattiin ihan hyvä, eikä urheilua vastaan ole, mutta se jos se vie sun koko elämäsi ja ajatuksesi ja kaiken tämän, niin se ei olekaan enää hyvä, koska sä kävelet sen parhaan ohi. Hyvästä voi tulla parhaan vihollinen. Ja se vie sua mukanaan, ja jos sulla on vähäkään järkeä, oli se sitten mikä vaan koulutus tai joku muu, mitä ihmiset nyt saattaa tehdäkään, niin sä huomaat, että sulla on ollut joku toive, sä pääset siihen toiveeseen, sit se on taas ohi, sit taas aloitetaan uudestaan, sit sulla on taas toive, ja taas toive, ja taas toive. Se on loputon, ja yhden kerran sä huomaat, kun sä katot peilin, että sä oot vanha ukko jo. Toiveet on mennyt, ei ole mitään elämää enää, madot syö sut. Tosi rankkaa, tosi yksinkertaista ja tosi rankkaa ajatella näin. Mutta meidän, ketkä ollaan täällä, ei nyt tarvi ajatella niin, ja toivon, että sun sydämessä syttyy palo, kertoo kaverille, ettei sillekään kävisi niin. Ja kun se jäisi sinne madon syöntiin, niin te tiedätte, mitä siellä toisen puolella sitten on. Siellä on kaksi paikkaa. Ja täällä valikoidaan se paikka.
Täällä sä voit vaikuttaa vielä siihen, missä se sun sijoituspaikka on. Ja kaikkein parasta on siinä, että siinä ei voi epäonnistua. Mä oon tullut linnassa uskoon. Ja siellä Jumala ilmestyi sellissä ja puhui mulle, että Timppa, nyt sä tiedät, mihin sun tie johtaa, jos sä jatkat tätä. Mä tiesin heti silmänräpäyksessä, että nyt puhuu sellainen auktoriteetti, vaikka en ymmärtänyt niin kuin mitään siitä, että Jumala voisi ihmiselle puhua. Mutta sen tiesin joka ainoassa solussa, niin nyt poika kuuntele. Ja kuuntelin ja vastasin myöntävästi, että mä haluan lähteä seuraan sua. Mä ymmärsin itse siinä, hän näytti sen sillä hienosti sisäisesti, että mihin mun tieni johtaa ja siitä ei pääse mihinkään. Ja siellä hän sitten, mä kysyn, että mitä mun nyt pitää tehdä? Pitääkö mun lähteä leijuilemaan tai jotakin, mitä mun pitää tehdä? Raamatun kanssa juosta ympäri kongia ja julistaa, että en mä osaa, enkä mä ymmärrä, kun mä oon nyt vasta kuullut tämän asian. Hän sanoi mulle, että älä tee mitään, minä pidän sinusta huolen. Ja on pitänyt. Vuosi oli 81, ajatelkaa, laskikaa siitä monta kymmentä vuotta. Mä oon jo ollut tässä tiellä ja tää paranee vaan. Että ihan oikeesti mä oon ihan innossa. Ja mä näen, miten Herra koskettaa ihmisiä. Mä näen, miten syntisiä parantuu synnin taakasta. Ja lähtee seuraa Herraa, vaikka se on aina hapuilevaa ja semmoista, mutta kun sä teet sen päätöksen, sun pitää tehdä se päätös. Jos täällä nyt on yksikään sellainen, ketä ei ole sitä päätöstä tehnyt, niin älä odota sitä, että jonain päivänä mä teen sen, sit mä siirrän sitä ja siirrän. Älä odota sitä. Kolme vuotta sitten mun pysähtyi sydän. Poks, henki pois. 4 kertaa pysähtyi. Pumppas mut henkiin uudestaan aina. Mutta ei mitään huolta, mutta mä sanon, että älä jätä sitä siihen päivään, kun sun hengenlähtö on menossa. Sä et tee siinä, et minkään näköistä päätöstä enää. Se on niin vahvaa vientiä, että silloin saatana kyllä pitää huolen siitä, että hän ottaa omansa. Älä jätä sitä siihen päivään. Tää on nyt kehotus ihan selkeä. No. Hän piti huolen, hän on vienyt, hän antoi mun kasvaa. Mä sain siirtyä tuonne Saarijärvelle täältä pääkaupunkiseudulta ja pääsin lapsityöhön mukaan. Sain kasvaa siellä uudestaan se mun lapsuuden rakkauden ilmapiirissä, missä oli vanhempia uskovaisia, sellaisia jo kokeneita, ketkä osas nätisti viedä ja ymmärtää ja antaa vastuuta sillä lailla pikkuhiljaa. Ja Jumala koko aika mukana. Koko aika vie eteenpäin ja aina vaan enemmän mä rakastun häneen, vaimon lisäksi, tietenkin. Ajatelkaa, mä saan yhdellä puhelin soitolla vaimon itselleni. Siis ihan käsittämätön, ihan käsittämätön. Toivotaan, että me päästään joskus tänne uudestaan todistamaan, niin mä kerron teille, sit mä jätän jotain vähän auki, mutta se on totuus asiasta. Yhdellä puhelin soitolla. Vaimo ja nyt toi on 4 lastakin. Ollut jo pitkiä. Mitähän mä vielä hehkuttaisin teille oikein? Siis tää on älyttömän rikasta. Nyt mä en oo saarnaamassa mitään sellaista kuolemantuumia, nyt on tanssit ja leikit ja laulut kaikki loppu. Täälläkin kun tää bändi soittelee ja tällä he ylistää Jumalaa. Ei mitään sellaista, niin kuin että sillä nyt olisi, he ylistää Jumalaa ja Jumala tykkää, tiedättekö siitä, että häntä ylistetään ja kiitetään. Ja hän avaa, tiedätkö, hän vetää sen verhon sun levykkeen päätäs, kaikki ne muistot hän ottaa pois, varsinkin siinä hetkessä. Ja sä huomaat olevasi niin kuin aivan toisessa maailmassa. Ei tarvi piriä, ei tarvi minkäännäköistä hassista, ei mitään. Sä oot aivan muissa maailmassa, kuitenkin sulla on koko ajan järki päässä ja kaikki pelaa niin kuin pitääkin. Että ei tää ole mitään sellaista, että mennään ihan tolkuttomassa. Joskus joku voi ottaa pitkätkin unet alttarilla tuossa noin, mutta se on ihan hyvä, Herra hoitaa sielläkin. Mutta juuri sitä haluan nyt sanoa sinulle, että Jumalan valtakunta on niin valtavan hieno ja rakkaudellinen, mutta syntiä sinne ei oteta. Näin semmoisen ilmestyksenkin kerran, mulla oli valkoiset vaatteet ja oli semmoinen pien mutteri taskussa. Mä olin jo nousemassa taivaaseen ja ei, mikä sulla on taskussa? Ei, kun piti mennä takaisin ja pistää se mutteri pois, ei auttanut mikään. Niin tarkka hän on siitä synnistä,
Tiedätte, siellä on kertomus siitä, että joku yritti tulla sivusta omilla töillään, omilla voimillaan, omilla yrittämisillään. Jeesus sanoi ihan selvästi, että ei käy. Ei käy. Vanhus kautetaan täysin Jeesuksen, Kristuksen työn tähden. Hänen uhrinsa tähden, hänen maahanvuotaneen verensä tähden. Ja se on, kuulkaa, vahva se veri. Se on niin vahva se veri, että täällä saa kuka vaan tulla sen veren eteen tai mitä yrittää osoittaa sitä vääräksi, niin toiseksi jää ihan varma. Ja sen takia me riemulla puhutaan, kaskikin odottaa ihan innossaan, kun pääsisi sanomaan, ja toinenkin veli siinä. Ja kaikki on veliä. Eikö ihmeellistä, menet mihin maahan hyvänsä, jokainen teistä tietää. Sanot päivää tai halaat kuule, niin sä tiedät heti, että vaikka kaikki kamas jättäisit siihen. Kukaan ei ota niitä. Sä tiedät, että tää on sun velis, tää on sun siskos. Se on ihanaa. Mitä se onkaan sitten, kuulkaa taivassa, kun ei ole miestä eikä naista, ei tämmöisiä juttuja enää ollenkaan. Niin miten hienoksi elämä tulee. Ja mä haluan maalata sulle semmoisen, tämmöisen synkän ajan keskellä sen, mihin me ollaan menossa ja minkä tähden. Ja jos ei mennä, niin minkä tähden? Siis synnin tähden, perisynnin tähden sen, että meidän esi-isä on kerran luopunut mammansa kanssa siellä. Mutta tuli toinen, ketä lunasti meidän, Jeesus Kristus. Ja hän on ainoa, joku sanoo, että tulee uskollaan autuaksi, miten nyt minun uskollani tämmöistä kaikki, mutta ei ole kuin yksi tie. Jeesus Kristus on se tie, totuus ja elämä Jumalan isän luokse. Ja miten valtavaa se on, kun sä pääset maistamaan, teistä on jokainen päässyt maistamaan sitä, niin ei täällä ole minkäänlaista muuta hedelmää. Niin joo, vahvaa ja väkevää ja hyvää ja ihanaa, ja voisi sanoa vaikka kuinka monta sanaa. Mutta olette varmaan huomannut myös tämän päivän, että tiedätte sen, kun te katsotte, kun Raamattu sanoo, että tämä maailma saastuu meidän jalkojen alle. Niin nyt kun katsot mihin hyvänsä, niin sä näet sen saasteen. Sä näet, miten se tuhoaa pikkuhiljaa, ja sitten kun me luullaan, että me tämän hienon järkemme avulla ja tekniikan avulla me jotenkin selvitetään tämä juttu, niin te tiedät, että se ei ole totta. Sä tiedät sydämessä, että tuo ei ole totta, kun huonommaksi vaan menee koko ajan. Ja Herra tulee, hän tulee takaisin, se näkyy nyt monessa kohtaa. Ja sen takia mä sanon, että valvokaa, menkää tänään. Niin kuin te olette tehneet hyvin, kun te olette tullut tänne. Ostakaa sitä öljyä, Pyhän Hengen öljyä, sinne teidän lampuunne. Kun hylkä tulee, niin sulla on siinä lampussa sitä öljyä. Se kertoo juuri siitä, miten meitä alkaa väsyttämään, kun toi tiede painaa, toi kaikki sekamelska painaa, liikenne painaa, huolet painaa, vuokrat, työttömyys, kaikki painaa. Siirtämään sitä, että et sä ajattelis tämmösiä, mut kun sä ajattelet tämmösiä ja jätät Herralle, niin sä näet, kun sä saat rauhan tänne sydämeeseen ja ne asiat vaan järjestyy. Se on ihmeellistä, ne vaan järjestyy. No, sitten yksi asia, mä haluan mennä eteenpäin tässä vähän, kun tosiaan mä tiedän, että monella on paljon sanomista vielä tässä. Ja niin, kaikkein parasta. Esimerkiksi, jos mä ajattelin nyt, että mä siellä ottelussa, niin mä sain tyrmättyä jonkun nopeasti, mahdollisimman nopeasti. Olen vaikka kahdella lyönnillä tyrmännyt kaveri ihan, ettei se tiennyt mistään mitään. Niin nyt tänään, kun se on se, mikä se oli se juttu, isku sydämeen, se on mihin se oli aika hienosti. Niin anna se Jumalan iske sun sydämeen. Ja kun sä meet kertomaan jollekin, on nyt tärkeää, kuulkaa, että te kerrotte siitä uskostanne jollekin ja joillekin ja enemmän, niin kuin minä nyt tässä olen ihmisten edessä todistamassa sitä, että Jeesus on Herra. Amen. Niin tiettekö, Jeesus todistaa silloin, kun minä olen hänen ja isän edessä, hän todistaa siitä, että Timo on mun oma. Ja hän sanoo, että tervetuloa tänne kuule. Mukavaan paratiisiin. Ei ole hienompaa hetkeä, kuulkaa. Ja olit tehnyt mitä hyvänsä.
Mutta muista, että se vihollinen on kuin kiljuva jalopeura. Se syyttää sua koko aika, se muistuttaa sua koko aika. Mun teoista koko aika muistutetaan, mutta mä sanon, että Jeesuksen nimessä väisty. Ja se väistyy. Sen on väistyttävä. Usko pienen lapsen tavalla, niin kuin siellä sanotaan, että lasten kaltaisten on taivasten valtakunta. Sun pitää usko, ei lapsellisten, vaan lasten. Ja juuri se, että sä pistät sen, koska sä oot uusi luomus, sä pistät sen vanhan pois, koska vanhoin leilin ei voi pistää uutta viiniä. Se repee, se pakahtuu. Se tarkoittaa juuri sitä, että sä pistät sen vanhan pois. Sä oot saanut anteeksi sun tekosi. Kaikki ne on pyyhitty pois. Ja jos sä teet vielä, niin sä menet Herran eteen ja pyydät anteeksi. Hän antaa sulle anteeksi. Ei meistä synnittömiä tule. Mutta meillä on tie heti sinne alttarille ja heti kun sä vähäkään älyät, niin menet sinne ja huudet Jumalan puoleen. Hän antaa sulle anteeksi. Joo. No niin, taas eteen. Sitten, kun sä menet ja todistat ja sä huomaat, että Jumala, aamulla kun lähet, tärkeä asia. Pyydä, että Herra kuljettaa sua. Puhu Herra palvelijas kuule. Sä tuut huomaamaan, että sun ei tarvi etsiä ketään, vaan hän lähettää sun luokse ihmisiä. Tai kantaa jonkun kassin, tai tekee mitä hyvänsä, ihan sama, kun vaan kuljetat mua tämänkin päivän. Lupaudu heti aamusta tekemään tämän asian, niin sä näet, miten helppo on kulkea valmissa askelissa. Ja nyt kun sä pääset todistamaan, ja sit kun sä pääset vielä ihan oikeasti saattaa jonkun, oot välikätenä sinä virran jatkeena, mikä Herra lähettää, ja sä näet, että joku tulee uskoon. Kiitos. Niin ei ole mitään sen parempaa, ei ole mitään sen ihanampaa sydämessä, kun sä tiedät, että nyt on joku päässyt perille. Vaikka ei se ole vielä tapahtunut, mutta se sydämen ympärileikkaus on tapahtunut. Mun sydäntä ei olisi millään raipoille eikä hakkaamiselle eikä millään käännetty, mutta kun Jumala tuli mun luo ja sanoi, että mä annan anteeksi sun synnin, oli ihan voimaton. Ei voinut mitään. Mä itkin silloin ensimmäisen kertoin ihan tosissani ja sydämeni kyllä, että miten joku voi antaa mulle anteeksi tämmöiset asiat. Itse olisin pitänyt kuulan päähän, jos olisi oikeutta muuta kysytty. Hän tulee ja armahtaa sut ja sä tiedät silloin, että se on nyt niin iso sinun luojasi, että tulee ja armahtaa sut. Mutta nyt ei puhuta enempää vaan. Minun kohdallani sattui, me tehtiin semmoinen dokumentti, mä en rupea selittämään sitä, sekin oli Jumala ihan toi mulle, me tehtiin semmoinen leffa kuin Viimeiseen pisaraan, aivan ihmeellisiä asioita tapahtui siinä. Sain myös siinä kasvaa ja elää uudestaan sitä mun elämääni tavallaan nähdä, onko mulle tosiaan tehty näin. Siellä joskus on hyvä niin kuin päästä sivuun kattoon, että sut irrotetaan siitä sun ongelmasta ja vaivasta, sä katot sitä niin kuin pyhässä hengessä sivusta. Niin sä huomaat, että ei tää loppujen lopuksi olekaan mikään ongelma. Mutta sä pääset paranemaan siinä, kun sä kattelet sitä asiaa niin kuin pikkusen niin kuin kauemmasta perspektiivistä, että monesti me tuijotetaan niin lähellä tässä itteemme, että ei tästä mikään tule. No kuitenkin, me tehtiin leffaa ja oltiin tuossa Ruskiksen kuvaamassa ja etittiin miestä, ketä voisi olla siinä sparrikaverina ja näytettäisiin sitä vähän menneisyyttä takaumaa siellä. Ja mitenkäs ollakaan, niin Joni Nyymani oli reenaamassa siellä ja me ehdotettiin Jonille, että tulisiksä siihen filmiin mukaan. No Joni sanoi joo, ei Joni varmaan ole matsista koskaan kieltäytynyt mistään. Ja Joni tuli sinne ja tehtiin niitä juttuja, sitten Joni tulee kertoa itse tämän, mutta sen verran sanon, että jotenkin heti silloinkin tietty kirkastui mun päässäni, että hei, tossa on nyt mies, ketä etsii Jumalaa. Eikä Jonilla ollut siinä mielessä varmaan tämän tapaamisen kannalta mitään, mutta Joni sanoi mulle siinä ihan, että tiedätkö Timppa, että mä etsin just näitä asioita. Ajatelkaa, miten helppoa. Joni, nyt tänne. Kerro siitä vähän eteen, mitä sitten tapahtuu. Joo, tosiaan mä olin siinä Timpan filmissä ja sitten toi, kun olin nauhoitukset, niin otettiin vähän sparria ja
toinen. Mä sanoin, mulla on jotenkin sanonut, että mä haluan tuonne Timpanan suoneen kahdesta. Mä sanoin, että lähdetään käymään tuon kahvilla. Ja mentiin kahvilla ja saatiin kahvikupit. Mä olin pöytään istuin. Timpa sanoi, että hän on naurahalla, mutta hän kertoo, mitä hän käy, kun Jumala. Hän oli vankilassa, kun Jumala puhuu hänelle. No, ja mä kuuntelin, mä katsoin sitä kaveria, mä katsoin, että ei se kyllä näy niinku huijaa bluffaamankaan, kun se olisi niinku ihan tosissaan. Sitten mä sanoin, että mulla oli kerran toi just mun kaveri, joka on uskossa, niin se pyysi mun tuonne Hyvinkäälle ja sanoi, että lähdetään käymään selvästi tilaisuudessa. Ja mentiin Hyvinkäälle ja mentiin kirkkoon siellä ja siellä sanottiin, että kuka haluaa jättää elämässä Jeesuksen, niin tulee tänne eteen. Niin en mä ajatellut, että mä oon mihinkään mennä, mutta niin mun jalat lähti yhtäkkiä viemään mua. Mä kävelen sinne ihan suu auki suurin piirtein ja ihmeisteni kävelen. Ja se kaveri tulee mun takaa ja kiittää Jumalaa ja rukoilee, että tämä onkin erikoinen tilanne. Ja mentiin sinne ja mä sain todellakin semmoisen hirveän rauhan. Näin. Mutta mä en sitten käynyt missään seurakunnassa enempää ja se katosi se rauha multa ja mun elämä muuttui hirveän kiireellinen. Mun tuli hirveäkin, mä olin joka paikkaa kiire, mä olin aina myöhässä ja hirveä olotila semmoinen. Ja sitten mä tapasin Timpan ja mentiin tosiaan, oltiin kahvilla ja Timpalla kun se puhuu tästä Jumalasta ja toi, mä jotenkin heti tunsi heti, että nyt ollaan niin semmoisessa tilanteessa, että tästä voi syntyä jotakin. Ja mä kiinnostuin hirveästi siitä. Ja Timppa sanoi, että tuu sitten Saarijärvelle. Että hän ilmoittaa sulle sitten, kun toi, tämä filmi on valmis, ja tuut sen Saarijärvelle katsoen. Mä sanoin, okei. Ja hän sitten soitteli, että joo, että se olisi nyt valmis. Ja mä sanoin kaverille, niin kun mä lähden, että mulla on sellainen tunne. Mulla tapahtui siellä jotain. Ja mä tiesin jo, että mentiin sitten ja katsottiin siellä se filmi ja näin. Ja sitten mennään saunaan ja käytiin saunassa. Ja sitten pukuhuoneessa yleensä niin nyrkkeilyssä, niin yleensä pukuhuoneessa sen matsikki ratkaistiin. Silloin sun pitää niin päättää, että menetkö sä voittamaan vai menetkö sä nyt vaan matsaamaan. Mulla on enää semmoinen, että mä haluaisin aina, että mun piti päättää, että mä hoidan, että tulkoon matsissa kuikoa vaan, mutta mä annan kaikki, niin, ja mä haluan voittaa. Ja näin. Ja se oli jännä tapaus kyllä siellä sitten pukuhuoneessa. Timppa sanoi jostakin mulle, kuule, haluatko sen jättää elämäsi Jeesukselle ja noin, että haluatko, mitä sä sanoit, haluatko tulla uskoon, näin mä sanoin, että joo, että sanoit, että haluatko tehdä uskoratkaisun tässä ja nyt vai myöhemmin yksin, mä sanoin, että tehdään se välittömästi, että kuinka toimitaan. Ja Timppa sanoi, että no, lausui hänen perässään, hän sitten tähän sanoi. Ja siellä veti aika litania. Ja mä sitten lausuin perässä, mutta sen jälkeen, sitten kun se loppui, niin mä en ole ikänä semmoista tunnetta. Siis mä sain semmoisen rauhan. Mä tiesin, että tämä tulee ylhäältä. Tämä ei ole juttu nyt on suuremmat voimat pelissä. Se oli niin mahtava. Se oli niin mahtava tunne, että tuo semmoinen rauha, mikä mulla tuli ja näin. Oli hieno ajalla takaisin Helsinkiin, kun oli ihan hyvä fiilis ja rento fiilis ja näin. Ja mä ajattelin, että tapahtuko mitä tahansa, mutta tätä tunnetta mä en halua. Menettää. Yes. Tässä on jotain. Amen. Se kiroilu, mitenkään. Siinä mä sanoin Timpalle, että mua ärsyttää yksi juttu, että tuo,
Että tää on kiva, kun mäkin olen ollut monta vuotta raittiina ja näin, mutta mä sanoin, että mulla on hirveä tyyli, kun mä kiroilin niin kauhean. Ja mä sanoin, että mä en voisi itse sille asialle yhtään mitään, että vähän kun tulee joku vastoinkäyminen, niin se on heti tulee BT ja B-tä tulee olan takaa oikein. Ja mä sanoin, että mä en voi niin kuin mitään sille asialle, että mä haluaisin kyllä niin kuin luopua siitä. No ei se mitään, kun hän rukoilee senkin takia, siitäkin juttusta vielä ja rukoili siitä. Mun kiroani loppu siihen. Kaikki on mennyt niin kuin ihan mahtavasti. Kiitos. Kiitos herralle. Tämä on oikea tyyli. Herra kuljettaa meitä voittokaatossa. Sen nyt näette tässä ja te näette, kun katsotte kaveriani siinä, niin te näette, että näin se vaan menee.